Moikka ja tervetuloa Unicefin YouTubeen. Tänään mulla on vieraalla täällä Pinkku Pinsku. Kyllä, täällä olen. Hei. Tervetuloa. Kiitos paljon. Eli Pinja. Joo, Pinjaksi me tulemme. Hauskaa, että oot täällä ja me tänään päästään tutustumaan aiheeseen ulkonäköpaineisiin. Tai aihe, joka on sulle tuttu, sä oot tehnyt siitä videoita. Kyllä. Se on niinku silleen tosi esillä mun kanavalla, että mä tykkään puhua siitä ja rohkaista ihmisiä. Sä oot puhunut ulkonäköpaineista sun kanavalla, niin millaisia kommentteja tai niinku ajatuksia on niinku sun katsojat jakaneet sun kanssa? Mä saan tosi paljon yksityisviestejä, että miten mä oon auttanut ihmisiä siinä, että kun mä teen sitä, mitä mä haluan tehdä, niin mä oon jotenkin rohkaissut muitakin siihen, että ne haluaa tehdä just sitä, mitä ne itse haluaa. Mut joo, tosiaan tänään meidän haaste liittyy ulkonäköpaineisiin ja terveyteen. Meiltä tulee väitteitä meidän avustajalta tuolta takaa. Ja jos me olemme väitteen kanssa samaa mieltä, me laitetaan tää hymy tai kielinaama. Ja jos se ollaan eri mieltä, niin sit laitetaan tää. Me ollaan varmaan valmiita lähtemään. Antaa palaa. Olen saanut Instagramista ulkonäköpaineita. Olen kyllä. Joo. Mä tein just vähän aikaa sitten videon semmoisen kuin Olet ruma. Ja mä puhuin siinä just siitä, että miten ihmiset editoi niiden kuvia vaikka Instagramissa. Ja sitten joillain on silleen, että ne oikeasti editoi, photoshoppaa niitä kuvia. Että niillä on tosi kapea lantio ja kaikki on tosi täydellistä. Ja sitten niiden kuvateksti on se, että rakasta ittees, oo se mitä sä oot. Niin sit jotenkin se, että kun sä näytät nukelta, niin sit ehkä tavallinen ihminen ajattelee silleen, eikö mä oon tarpeeksi hyvä, onks mä sit huono, miksi noi näyttää tuolta, miksi mä näytän tältä. Niin, sen takia. Et on hyvä ehkä muistaa, kun katsoo kuvia Instagramissa, että ne voi olla hyvinkin editoituja. Olen saanut vihakommentteja. No ei ole varmaan ihmistä, joka ei olisi saa. No joo. Mutta enemmänkin joltain ystäviltä varmaan. Niin, no joo. Tai silleen, ei ole varmaan somettaja, joka ei olisi saanut niinku huonoa kommenttia. Tuntuuko ne niinku ikävältä vai onko niihin tottunut, jos tulee niinku somettajana tällaisia negatiivisia kommentteja? Mä oon tehnyt videoita 6 vuotta ja mä olin 11 silloin, kun mä aloitin tekemään niitä. Niin jotenkin silleen, kun olin niin nuori, niin alkoi, tai jotenkin kasvo pois siitä, että osaa niinku olla ottamatta niitä huomioon. Suosittelisit sä ite niinku nuorille tai lapsille niinku tubettamista tai miten sä niinku koet sen, että onko se liian raskasta? Tai... Ei. Jotenkin puhutaan tosi paljon niistä negatiivisista puolista, mutta kun YouTubettaminen antaa oikeasti tosi paljon, että ne kommentit on vain yksi varjopuoli, mitä on. Mutta sitten kaikki positiiviset kommentit, niitä on 3 kertaa enemmän. Et ihminen on jotenkin semmoinen, että se keskittyy siihen negatiivisuuteen, niin se pitäisi jotenkin osata olla ottamat huomioon. Mutta sitten jotenkin silleen, jos on ihminen ja se saa 1 huonon kommentin ja 10 hyvää kommenttia, niin se saattaa keskittyä siihen 1 huonoon kommenttiin. Mut ei mulla mene enää tunteisiin. Jos joku sanoo, että mä oon ruma, niin sit silleen, okei, sovitaan niin. No et ole. Tykkään kehua muita. Kyllä. Muiden kehuminen on ihanaa, kun näkee, että toinen jotenkin ilahtuu siitä. Ja sit ihan vaan semmonen kuin pienikin kehu voi parantaa jonkun toisen päivää. Tai ainakin itsellä on silleen. Kyllä se voi saada paljon hyvää aikaan, että muistaa sanoa ystäville ja läheisille kivoja juttuja. Seuraan vaatetrendejä. No mä tiedän omassa pukeutumisessa, mutta kyllä mä seuraan niin kuin netissä. Niin vähän vaihtelee. Vertailen itseäni muihin. No sitä ei pitäisi tehdä, mutta kyllä se välillä tulee vertailtua. Sä laittaa tälleen. Niin, välimaastossa. Joo. Sen mä oon huomannut itse ainakin, että mitä enemmän niin vuosia tulee, niin sitä vähemmän sitä sitten tekee. Tyylini on muuttunut useasti. No kyllä se silleen on muuttunut, mutta ei nyt yhtäkkiä radikaalisti. Niin pientä kehitystä. Niin, sehän silleen vaihtelee vähän tai muuttuu. Mutta jos verrataan nyt vaikka mua 2 vuotta sitten ja nytten, niin kyllä siinä on niin kuin iso muutos. Joo, mä muistan, mä näin just unta siitä, että mä olin yläasteella. Ja sitten mulla oli yläasteella aina semmoiset niinku todella isot hip-hop-housut ja sitten niinku huppari. Ja sitten menin niissä niinku ympäri. Ja sitten just näin unta, että jollain oli päällä ne mun niinku yläasteen housut. Ja mä olin, että missä sait noin mun vanhat housut? Mahtavaa. Joo, kyllä se nyt on taas vähän erilaiset pöksyt, mutta kyllä se muuttuu. Kyllä se muuttuu. Urheilusta tulee hyvä olo. Pelaan fudista. Niin. Pelaatko? Kyllä. Oon nyt pelannut varmaan, mitä mä sanoisin, 6 vuotta. Mulla oli vuoden tauko, mutta niin kuin yhteensä 6 vuotta pelattu. Mäkin oon harrastanut monenlaista urheilua. Nyt kesällä mä niin kuin pelasin jonkin verran fudista niin kuin pitkästä aikaa. Mä en koskaan hirveästi pelannut sitä, kun mun Lapista kotoisin, niin siellä se ei ole niin suosittu. Vitsi, fudis on siistii. Se on niin kivaa.
Ja sitten kun se on semmoinen, missä sun ei tarvitse ajatella mitään muuta kuin sitä foodista, niin se on jees. Urheilu on kyllä niin mahtavaa. Varsinkin mä oon löytänyt pallolajit vasta tässä viime vuosina, niin mä oon se, että ei vitsi, että niistä tulee niin, niin mahtava fiilis, kun juokset se pallon perässä. Kyllä. Syömisestä tulee hyvä olo. Ruokaa hyvää. Ruokaa hyvää. Mikä on sun lempiruoka? Varmaan vapiaan on kapreessa pasta. Okei. Okay. Se on ihan parasta. Nukun tarpeeksi öisin. Siis sunnuntai maanantai välisen yön mä nukun varmaan 3 tuntia. Okei. Okay. Se on kauheeta. Ei. Miltä susta tuntuu, jos nukkunut 3 tuntia? Oot sä niinku aamulla silleen erilainen? Ei mulla aamulla tunnu niinku mitenkään erilaiselta, mutta sit päivän mittaa. Ja mä oon taas yrittänyt harjoitella. Opetella menee aikaisin nukkumaan. Sen on, niin kuin seuraava päivä on niin paljon parempi. Se on vaikeet välillä. Se on tosi vaikeet. Joo. Pidän huolta jaksamisestani. No kyllä mä pidän. Sähän pelaat jalkapalloa. Niin, tai silleen kun tekee sen töitä ja on koulussa, niin sitten fudis ja kaverit on semmoinen tasapaino siihen. Että ne on niin kuin sitä vapaa-aikaa. Niinpä. Niin. Ja varmaan se nukkuminen ja, no joo, ja se kapreessa pasta. Niin, syöt hyvin, niinpä, nukut hyvin. Kysyn usein ystäviltä, niin mitä heille kuuluu? Mua arvostaa, mä oon oikeesti aika vähän huono siinä. Tai niinku, niin, onks mäkään hyvä? Apua. Niin kuin mä en tiedä. Tai silleen, kyllä mä puhun tosi paljon muistavien kanssa. Mut sit se, että no mitä kuuluu, mitä sulla oikeesti menee, niin silleen, mä jotenkin tosi huono kysyä sitä. Varsinkin semmoiselta ystävältä, jonka kanssa mä en ole puhunut pitkään. On se enemmän tällä puolella. Mm. No mitä me nyt luvataan, me kysytään aina ystäviltä, että mitä kuuluu. Mitä oikeasti kuuluu? Stressaannun helposti. Mä en tiedä. Tai jos on monta asiaa, mitä pitää tehdä, niin kyllä sit saattaa tulla tosi nopeasti. Mutta jos mulla on yksi asia, niin kyllä mä sit pystyn handlaamaan. Se on vähän niin kuin suhteellista, että kuinka paljon asioita on. Jep. Sitten mä oon huomannut sen, että jos on nukkunut huonosti tai jotenkin muutenkin ei ole pitänyt sit jaksamisesta huolta, niin sit stressaantuu helpommin. Olen hyvä sellaisena kuin olen. Hmm. Tämä on vaikea ajattelutapa, mutta kyllä olen samaa mieltä. Ja kaikkien pitäisi olla tuota mieltä. Kaikki on hyviä sellaisina kuin ne on. Kaikki. Jokainen. Kaikki. Ja seuraavaksi meillä on luvassa salamakierros. Meille tulee avustajalta tuolta sanoja ja me yritetään nopeasti laittaa joko jatkoon tai ei jatkoon. Okei. Okay. Joo. Okay. Hymy. Jatkoon. Kyllä. Roskaruoka. No, kind of jatkoon, koska roskaruoka on hyvää. Niin on. Kasvisruoka. Kapreessa pasta. Joo, joo. Eikö mitä mä laitoin? Siis jatkoon, kasvisruoka jatkoon. Instagram. Käytän päivittäin. Joo, Instagramissa on kiva juttu, vaikka siellä on myös vähän niin kuin välillä. Kaikilla on varjopuolessa. Kaikilla on varjopuolessa. Filterit esim. Snapchatissa. Jos niitä laittaa Instagramiin, niin sit ei. Näin. Niin Snapchatissa filterit. Ok, Instagramissa ei ole. Joo, kyllä. Kuvien muokkaaminen. Kyllä mä muokkaan mun kuvia. Niin korjaa värit ja kaikki tämmöset. Niin. Että se on kivaa. Sama. Kyllä se on kiva. Peilikuvat. Ahaa, itsestään peilin kautta otettu kuva. Kyllä mä laitan niitä aina mun Snap-storiin. Why not? Paljon sun outfit maksaa videot? Oo. Mä oon niin surullinen, mä en päässyt siihen tubettajat-versioon. Selfiet. Niitä tulee otettua aika paljon. No. Instagramin tykkäykset. Meillä niillä nyt niin väliä oo. Ne on niinku silleen tälleen näin, mutta... Niin silleen ihan sama. No, onhan se kiva, että ihmiset tykkäilee toista jutuista. No on. On se niinku positiivista silleen. Totta. Että... Joo. Hyvä ajattelutapa. Jos jollain on enemmän tykkäyksiä kuin toisella, niin onko se parempi kuin se toinen? No ei todellakaan. Onta näin. Tälleen. Koska eihän tykkäykset määritä ketään ihmisenä. Niin, ei ainakaan ihmisenä. Se ei kerro niin kuin mitään. Että voihan sitä ajatella, joku voi ajatella ehkä, että se tekee niin, kuin, niin sanotusti omalle yleisölleen kiinnostavampaa sisältöä, että jos niistä tykätään tosi paljon, mutta ei se kerro niin kuin ihmisestä niin kuin niin, ei tietenkään. Niin kuin mitään, että onko se niin kuin parempi tai huonompi tai kannattaako sitä ihmisiä vertaillakaan. Niin mitä mieltä olet? No ei ihmisiä ainakaan pitäisi vertailla niin kuin tykkäyksien takia, koska se ei niin kuin, siinä ei mitään järkeä. Näin. Tämä on meidän yhteinen. Oliko se tää ei? Joo. Me ollaan Pinjan kanssa tänään puhuttu täällä ulkonäköpaineista ja terveydestä. Hieno juttu on se, että ihmisten terveys on viimeisen 30 vuoden aikana parantunut huomattavasti. Esimerkiksi lapsikuolleisuus on vähentynyt 60%. Tähän on vaikuttanut muun muassa paljon rokottaminen. Lasten rokottaminen on yksi tärkeä tekijä siihen, että
että lapsia kuolee merkittävästi vähemmän. Ja UNICEF on maailman suurin lasten rokottaja. Se rokottaa vuosittain noin 1/2 maailman lapsista. Ja kiitos Pinja, että olet tullut tänne UNICEFin YouTubeen vieraaksi. Sä oot tosi monelle nuorelle ja lapselle esikuva. Mitä sä haluaisit sanoa nuorille rohkaisuksi, että ne esimerkiksi pärjäisivät paremmin näiden ulkonäköpaineiden keskellä? No, pitäisi vaan osata ajatella silleen, että sä oot täällä itteäsi varten, tee sitä mitä sä haluut. Ja jos joku sanoo sulle siitä jotain, niin se on sua alempana ja yrittää vetää sua alaspäin, joten älä kuuntele sitä. Ollaan omia itseämme. Kiitos paljon, että katsoitte videon. Muistakaa tilata kanava. Moikka! Heippa!